Tervetuloa webinaarimme. Mun nimi on Lauri Vannas, työskentelen yrityksessä nimeltä MER Oy. Autamme suomalaisia yrityksiä etabloitumaan Saksan markkinoille. Ja tänään meidän webinaarin aiheena on Laitilan virvoitusjuomatehdas, Saksan markkinat ja kuinka he käynnistivät viennin Saksaan. Me olemme tällä hetkellä täällä Sofia Coworkingin tiloissa Sofiankadulla Helsingissä ja ensinnäkin suuri kiitos Sofia Coworkingille tämän tilaisuuden teknisistä järjestelyistä. Vieraanamme tänään on Marko Mikkola, vientijohtaja Laitilan virvoitusjuomatehdas. Marko, voisitko lyhyesti esitellä itsesi? Kyllä, nimi tulikin ja firma on 8 vuotta nyt tehnyt Laitilan virvoitusjuomatehtaan vientiä, eli 2017 maaliskuussa 15. päivä, että just nyt tuli 8 vuotta täyteen, niin silloin on aloittanut. Ja olemme aika moneen markkinaan menty ja Saksa on niistä yksi. No miten tämä Saksa sitten valikoitu juuri, että minkälaisia pohdintoja siellä takana oli sitten? No, olemme juomavalmistaja ja juomien yksi rajoite on säilyvysaika, jolloin luontaisesti nämä lähimarkkinat tulee siinä ensimmäiseksi mieleen. Olemme Ruotsissa läsnä, olimme itärajan takanakin läsnä ja sitten taas meidän yksi syy on se markkinan koko, ostovoima, niin silloin tietyt markkinat putoaa siitä pois ja jäljellä jää oikeastaan Saksa. Juuri näin, juuri näin. Kun mä ensimmäisen kerran kuulin tästä teidän Saksan valloituksesta, niin tuli vähän mieleen, että onpa aikamoinen temppu, että se olisi vähän niin kuin myös hiekkaa Saharaan. Kerrotko vähän tästä, niin miten te lähestytte tätä teemaa? Että markkina on toki iso, olutta juodaan Saksassa, tuontioluita ilmeisesti aika vähän siellä Kyllä. kulutetaan, niin miten te ajattelitte tämän haasteen tässä ratkaista? No me lähdettiin lähestymään sitä Grünewoche-messujen kautta. Eli ensin piti testata, että ovatko meidän saksalaistyyppiset oluet oikeasti saksalaisen suuhun sopivia. Olimme siellä 2019 tammikuussa ja todettiin silloin, että hyvinhän ne maistui siellä kuluttajamessut niin kuluttajille ja lähdimme siinä sitten pohtimaan, että millä tavalla voisimme edetä. Siinä oli monta vaihetta ja suurin meidän suunnitelmien muuttaja oli korona. Eli me lähdettiin ensin miettimään vähittäiskauppaketjuja, että millä tavalla me lähdetään sinne esimerkiksi Edekaan. Mutta sitten korona tuli väliin ja muutti meidän ajatuksia. Et meillä on tiettyjä niche-asioita, millä me pystytään taklaamaan sen faktan, että Saksa on täynnä panimoita. Siellä on jokaisella omalla alueella on oma panimo, kylillä oma panimo, kaupungilla on omia panimoita ja ihmiset ovat tottuneet juomaan sen tietyn panimon juomaa, niin me lähdimme sitten rakentamaan sellaista konseptia, mikä poikkeaa siitä siellä markkinoilla olevista. Ja niin kuin mainitsin, niin tuontioluita on todella vähän. Kyllä. Eli tavallaan lähditte luomaan tämmöistä omaa identiteettiä sinne Saksan sisälle. Voiko ajatella tällä tavalla? Kyllä se näin on. Että meillä on onneksi hyvin erottuva ja muistettava brändi. Kukko, meidän olutbrändimme, niin Kukko, se mahtuu saksalaisen suuhun. He osaavat lausua ja muistaa sen. Se nyt huomaa, kun tässä ollaan 4 vuotta töitä tehty siellä hyvin aktiivisesti, niin meillä alkaa olla siellä faneja, meillä alkaa olla siellä uskollista kuluttajakuntaa, jotka ovat tykästyneet Kukkoon. Ja se, että me lähdettiin sitä omaa identiteettiä rakentamaan, niin Pohjoismaissa me olemme tölkkikansa, myös olutmarkkinoilla. Saksalaiset eivät ole. Toki siellä tölkkejäkin tehdään, mutta saksalaiset mieltävät tölkkioluet export-pieriksi. Eli se on sitä, mitä saksalaiset panimot tekevät, kun ne vievät Saksasta ulos olutta. Ja me teemme nyt olutta tölkkiin ja viemme sitä Saksaan. Tavallaan myös export-pieriä tai import-pieriä. Eli olemme siinä pelissä mukana, mutta toimimme erilaisilla konseptilla, jotta me erottaudutaan sieltä saksalaisista
paikallisista kilpailijoista. Me vielä pakataan se salkkuun, Just näin. Kyllä. jonkalaista pakkausta ei melkein 2000 saksalaispanimolla ole. Juuri näin. No mites jos ajattelee tätä vientiä niin kuin prosessina, niin sehän on, kuten tässä kuvasitkin, niin pitkä juoksu, se on vähän niin kuin maratonia juoksisi, niin, mutta osaatko sieltä nostaa esiin jotain semmoista yksittäistä niin kuin kohokohtaa, semmoista läpimurtoa, mikä oli sitten ratkaisevaa sen viennin käynnistämisessä tai sen markkinan valtaamisessa, vai oliko se enemmänkin kokoelma erilaisia tapahtumia, vai miten tätä kuvaisit? No ensin oli monenlaista yritystä. Me löydettiin silloin 19 jo potentiaalinen kumppani Berliinistä, mikä mun mielestä on se tärkeä, että on se paikallinen kumppanuus siellä. Ja tämä Team Blue, joka nyt meidän kumppani onkin tällä hetkellä, niin he ovat meitä auttaneet siinä ja olleet meidän kanssa viemässä meitä eteenpäin. Ja yhdessä ollaan mietitty, että mitkä on ne kanavat. Ja Suomessa me emme voi tehdä alkoholilla verkkokauppaa, mutta Saksassa voidaan. Ja totesimme, että meidän tuotteella on sen gluteenittomuuden takia Saksassa, ympäri Saksaa potentiaalisia kuluttajia, mutta se, että me saamme sen tarjolle joka puolelle Saksaa, niin se ei voi mennä vähittäiskaupan kautta. Siellä on ensinnäkin vähittäiskaupat on alueellisia, se maksaa liikaa, vie liikaa aikaa, niin sitten tuli tällainen vaihtoehto kuin Amazon, jossa me aloitettiin melkein tasan tarkkaan 4 vuotta sitten ensimmäisellä 2 tuotteella. Just näin, just näin. No miten jos ajattelee tämmöistä, niin että jos ajattelee just tätä identiteettikysymystä vielä Saksassa, kuten mainitsit, olueella on hyvin vahva paikallinen identiteetti, jokaisella kaupungilla on oma olut, jokaisella alueella, niin voisiko ajatella näin, että se on ehkä jopa helpompi tulla niin kuin ulkomaisena hyvänä brändinä, jolla ei ole niin kuin alueellisia siteitä, niin sä voit myydä niin kuin valtakunnallisesti ehkä vähän vapaammin tätä olutta tietyllä tavalla. Varmaan näin. Ja sitten se, että mitä identiteettiä me olemme rakentaneet siellä, niin me menimme ensin Amazoniin, tehtiin sitä 2,5 vuotta ja sitten päätettiin, että lähdemme myös kivijalkakauppaan. Ja Saksassa on hyvin vahvasti meidän toimialalla tällaisia juomaan keskittyneitä franchising-yrittäjiä tai ketjuja. Niin lähdimme sellaiseen nimeltä Getränke Hoffmann, mikä toimii siellä, se on berliiniläislähtöinen, kuuluu isoon panimo-konserniin. Lähdimme sieltä kautta oppimaan vähän sitä, että mitä me saamme tietenkin Amazonissa myös sitä kuluttajafeedbackia, mutta sitten siellä me pääsimme näkemään, että miten juomien kanssa toimivat kauppiaat näkevät meidän tuotteemme. Ja se, mitä me emme ole huomanneet käyttää tässä identiteetin rakentamisessa, oli suomalaisuus. Meillä ei ollut pakkauksessa mitään siitä muuta kuin, että se on Suomessa pantu ja pakattu. Niin sieltä tuli vinkki, että sitten kun te teette seuraavat erät tölkkejä, niin nostakaa se suomalaisuus esiin. Nyt meillä on siellä Suomen lippu. Tämä tuli nimenomaan näiltä franchise-kauppiailta. Just näin. Eli selkeästi oman alkuperän esille tuomista ylpeästi. Kyllä, ylpeästi ja etenkin se, että siellä ei ollut mitään muuta suomalaista juomaa. Juuri näin. Olimme ainoa ja olemme edelleen ainoa. Kyllä. Mutta vielä jos vetää vähän yhteen, niin tämmöistä, niin kun, osaatko sanoa jotain tämmöistä niin kun, jotain taikareseptiä tai jotain yksittäistä asiaa, mikä oli siellä niin kun tärkeänä asiana nyt tämän viennin menestyksen takana, vai oliko se niin kuin mainitsit tässä, se oli usean asian summa? No siinä oli sitä, että me yritettiin EDK, meillä oli siellä yhden suomalaisen ison yhtiön kanssa yhteinen myyntimies, joka kiersi siellä kauppoja. Osoittautui, että jos emme pääse sinne keskusliikkeeseen, niin logistiikka tappaa sen bisneksen. Eli logistiikka sen on oltava sujuva, jotta sitten pystytään palvelemaan niitä kauppiaita. Se opittiin, että se ei ole meidän tie. Sitten olemme kokeilleet myös muita verkkokauppoja, muun muassa Kaufland ja kuuluu Schwarzgruppeen. He jostain syystä lopettivat pantillisten pakkausten myynnin, niin meidän tuote myös hävisi sieltä. Eli meidän pakkaukset on Saksan panttijärjestelmässä, mikä on melkein niin kuin ehdoton edellytys, että juomilla siellä pääsee eteenpäin. Mutta se, että mikä on vienyt meitä nopeasti eteenpäin, on meidän hyvä kumppani. Eli he ovat panostaneet siihen. Me olemme panostaneet
olemme tehneet yhdessä panostuksia ja olemme keskittäneet se meidän markkinointitoimenpiteemme tiettyyn ihmisryhmään. Ja meille se on ollut keliaakikot. Keliaakikot on olleet olutpuolella ihan täysin alipalveltuja Saksassa. Ja sen kyllä huomaa, että kuinka me ollaan muun muassa keliakialiittojen, siellä alueellisia ja sitten valtakunnallisia ja paikallisia liittoja, niin ollaan heidän tapahtumissa, että miten he ottavat meidät avosylin vastaan, kun siellä on suurin piirtein 2 muuta, jolla on gluteeniton olut, ja meillä on sitten valikoima gluteenittomia oluita. Juuri näin. Joo, siinähän tulikin aika paljon kaikenlaisia hyviä puolia. No sitten varmasti on ollut myöskin haasteita matkan varrella. Ja Saksassahan nyt itse oman kokemuksen mukaan asiat kestävät vähän kauemmin ehkä ja Kyllä. byrokratia saattaa joskus pelottaa, mutta haluatko avata vähän näitä haasteita ja mutkia, mitä on tullut tässä vuosien varrella eteen? Niin Kyllä, että vaikka Saksa on korkean teknologian maa, niin se ei välillä näy siellä, että millä tavalla toimitaan liike-elämässä. Että kun Suomessa on paljon asioita automatisoitu ja toimii online, niin Saksassakin esimerkiksi meidän kumppani siellä kävi verotoimistossa paikan päällä veronumeron kanssa maksamassa verot, ja se on hyvin manuaalista välillä. Ja tosiaankin, niin kuin sanoit, niin kestää, ei ole avoimuutta, että pitää vaan sitten luottaa siihen, että kun saadaan joku diili aikaan, niin kuin mekin täällä Ketterkin Hoffmanin kanssa, niin täytyy vaan luottaa, että siellä asiat tapahtuu, koska he eivät avoimesti kerro, että mitä he tekevät. Ei saa statistiikkaa ja muuta. Se on vähän suomalaiselle ehkä vierasta, kun täällä on kaikki niin avointa. Kaiken saa heti. Just näin. No miten sä evästäisit nyt muita suomalaisia, esimerkiksi elintarvikeviennissä jo toimivia yrityksiä tai sitä miettiviä, niin jos he lähtevät nyt Saksan markkinaa avaamaan, niin onko sulla jotain tämmöisiä nostoja, mitä haluaisit tässä tuoda julki? Tässähän tuli jo vähän jo vinkkiä, mutta vielä olisi jotain, jos vedät yhteen, niin mikä on tärkeää? No tärkeää on tietenkin tuntea se oman toimialan erityispiirteet, että siellä on joka toimialalla, niin kuin meilläkin juomissa on hyvin selkeät erityispiirteet. Pitää tuntea ne ja sitten se kumppani, joka pystyy viemään sen byrokratiaviidakon läpi ja sellainen kumppani, joka myös, no en tiedä onko se kriittistä, mutta meillä on semmoinen kumppani, joka tuntee juoma-alan, niin se on helpottanut valtavasti. Heillä on jo valmiita kontakteja juoma-alalla, niin se on vähän nopeuttanut asioita. Joo, just näin. Mutta se hitaus kaikessa, niin se vaatii sitä vuosien sitoutumista siihen. Että jos me ollaan nyt oltu 4 vuotta Amazonissa, se on ollut tähän asti koko ajan kasva. Jossakin vaiheessa tulee varmasti joku niijaus, mutta se on todella pitkä juoksu. Kyllä, juuri näin. No miten jos avaat vielä tätä, niin kun ehkä nyt kulttuurierot liiketoiminnassa on aika oleellinen juttu meidän mielestä, niin tässä kontekstissa, niin miten sä näkisit, just vertaat neuvottelukulttuureita Saksa, Suomi, niin millaisia kokemuksia teillä on näistä eroista? No meillä on sellaisia kokemuksia, että suomalaiset saavuttaa sen luottamussuhteen paljon nopeammin, paljon helpommin, ei tarvita niin paljon tapaamisia, mutta saksalaisten kanssa sen luottamussuhteen saavuttaminen se vie välillä vuosia. He ehkä haluaa testata, että miten se suomalainen yritys oikeasti on sitoutunut tänne Saksan markkinoille. Ja sitten sitä pitää huolta. Että esimerkiksi nyt oltiin viikonloppuna Saksassa messuilla meidän kumppanin kanssa, niin siellä tuli sitten meidän asiakkaan edustajat, toimitusjohtajan myöten kaikki käymään meidän osastolla, mikä tarkoittaa, että me ollaan tämän monivuotisen kaupankäynnin johdosta saavutettu tietty luottamustaso ja varmasti tuo sitten jatkossa hyvää. He uskovat, että me olemme siellä pysyvästi, emmekä vaan kokeilemassa. Kyllä. Joo, meillä on oikeastaan ihan samanlaisia kokemuksia myöskin. Mutta miten jos vähän valotat näitä niin kuin samankaltaisuuksia, Suomi ja Saksa on kuitenkin aika läheisiä bisneskulttuureita, niin missä asiassa näet, että on niin kuin hyvin samanlaisia toimintamalleja sitten taas? Siellä on yllättävän paljon samanlaista ajattelumallia siitä tuotteen teknisistä ominaisuuksista, että ovat kiinnostuneita niistä. Mulla oli se ajatus, että he olivat enemmän
kiinnostuneita siitä, että mikä on se markkinapotentiaali ja tuotto-odotukset, mutta he ovat kiinnostuneita nimenomaan niistä teknisistä ominaisuuksista. Just näin. Ja tämä tietenkin suomalaiselle sopii, koska suomalainen myyntimies on minä mukaan luokien melkein niin kuin insinööri, joka on opiskellut kaikki faktat siitä tuotteesta. Kyllä, kyllä. Niin sen kun osaa, niin sitten pystyy selittämään sille saksalaiselle asiakkaalle myös hyvin selkeästi. Että ei se ole sellaista päälle liimattua markkinointipuhetta, vaan oikeasti he ovat kiinnostuneita faktoista. Kyllä, eli tunne tuotteesi. Tunne tuotteesi perinpohjaisesti. Juuri näin. Ja jos ei tiedä jotakin, niin tekeydy, että tietäisit. Kyllä, juuri näin. Mites tämä hintaneuvotteluhan on aina sitten kriittinen ja toimitusehdot ja tämmöiset, niin mites niissä asioissa sitten nämä niin kun homma toimii mielestäsi? Se on, saksalaiset ovat hyvin hintaherkkiä ja suomalaisille siinä on vähän nielemistä, koska Saksa esimerkiksi oluessa, no toki meillä oluen hinta muodostuu pitkälti veroista, Saksassa ei, mutta siitä huolimatta niin me olemme hieman kallis siellä saksalaisessa tarjonnassa, mutta tarjoamalla vähän poikkeuksellista tuotetta, niin me pystytään sillä sitten erottautumaan ja kuluttajilta ei tule paljon palautetta, että se on kallis. Just näin. Mutta kauppiaat näkevät, että Joo. kun se on melkein hyllyn kallein tuote, niin mahtaako se myydä? Juuri näin. No mites just mainitsit tuosta kuluttajapalautteesta, mutta tavallaan se nythän teillä on fyysinen tuote, mutta myöskin se tavallaan se jälkimarkkinointi ja kaikki tämä niin asiakaspalaute, jonkun verran sitä nyt varmasti tulee, mutta miten sitä käsitellään sitten, onko se näiden kumppanien kautta sitten enimmäkseen vai miten se menee? Joo, meillä on, verkkokauppa on hyvä, koska sinne tallentuu kaikki. Joo. Ja siellä on satoja palautteita, niin sieltä näkee, että miten saksalainen suhtautuu meidän tuotteeseen, miten se suhtautuu ulkomaalaiseen tuotteeseen. Sitten me ollaan joka vuosi siellä Grüne-Woche-messuilla. Meillä on siellä 10 000 asiakaskontaktia. Ja saksalainen on hyvin suora sanomaan mielipiteensä. Ja me otamme vastaan, mitä sieltä tulee. Välillä on niin patriottisia ihmisiä, että vaikka mitä heille tarjoaa, niin saksalainen on aina parempi. Mutta sanotaan, että 99% suhtautuvat positiivisesti. Ja suomalaisille on ehkä helpompi olla siellä Pohjois-Saksassa, josta saksalaiset ovat käyneet Suomessa lomalla. Mitä etelämässä mennään, niin sitä etäisempi myös Suomi on Saksalle tai saksalaisille. Joten mekin olemme panostaneet nimenomaan Berliinin ja Brandenburgin seutuun ja sitten siitä Hampurin suuntaan. Että pohjoinen on meidän kotikenttämme. Riittää, siellä on asiakasmassaa meille ihan tarpeeksi. Juuri näin. No miten sitten näkymät tästä eteenpäin? Miten näet nyt teidän tavoitteita tässä lähivuosille Saksassa? Että varmasti kasvua haette, mutta avaatko sitä teemaa vähän tässä vielä, että miten? No niin kuin muuallakin maailmassa, niin saksalainenkin kuluttaja haluaa aina uutta tuotetta. Ja me olemme nyt tehneet niin, että meillä on tullut tässä joka vuosi aina uusi tuote. Niin kuin tulee nytkin keväällä tulee uusi tuote, jotta pysyy asiakas virkeänä. Ehkä sitten jossakin vaiheessa joku tuote tippuu pois, jos nähdään, että sitä ei kannata enää jatkaa, mutta nyt ainakin vielä kasvatetaan sitä tuoteperhettä. Sitten ollaan vähän muokattu pakkauskokoja, ollaan pienennetty salkkua, mutta edelleenkin myydään 24 tölkkiä Amazonissa. Ja sitten alussa yritettiin, että nämä kivijalkamyymälät myisivät täysiä salkkuja, mutta nyt ne puretaan sinne hyllylle, että kuluttajan on helpompi. Saksalainen ehkä suhtautuu uuteen tuotteeseen vähän varauksellisemmin kuin suomalainen, niin he ottavat mieluusti vain yhden ja maistavat, vaikka se maksaisi euron, niin siitä huolimatta. Ja sitten mietimme sitä, että lähdemmekö vyörymään vähän etelämmäs. Että nyt viikonloppumessulla kävi ilmi, että siellä olisi paljon halukkaita kauppiaita ottamaan meidän tuotteet hyllyyn. Gluteenittomuus on nousussa ja tuotteita on vähän, niin silloin meidän tuote kiinnostaa. Joo. Ja sitten vielä kävi ilmi, että heillä oli tullut tämmöinen uusi konsepti, joka tukee meidän tölkkiä, kuin Dosenbier-konsepti, jota keskusliike tarjoaa kauppiaille. Niin, juuri näin. Että me olemme olleet ehkä valtavirtaa edellä. Kyllä. Joo, ne oli oikeastaan hyviä nostoja. Niin
Minkälaisessa roolissa sun mielestä Saksassa on tämä somemarkkinointi, influencerit niin kuin tällä teidän toimialalla? Meidän toimialalla perinteinen mainonta on tosi tylsää. Se on aina se pukuasuinen mies jonkun soljuvan virran äärellä juo isosta tuopista olutta. Niin tämä on muuttumassa. Et Saksassakin on pieniä innovatiivisia yrityksiä ja ne ovat tuoneet tietenkin somemarkkinoinnin sinne. Me tehdään nyt pelkästään vain somemarkkinointia. Ollaan yritetty muutakin, mutta meidän resurssit ei riitä siihen, että me lähtisimme sitä perinteistä markkinointia käyttämään. Toki sitten Amazonissa tehdään Amazonin sisäistä markkinointia. Juuri näin, juuri näin. No mites, haluatko kertoa kenties jonkun tarinan, anekdootin tässä vielä niin kuin tästä niin kuin viennin käynnistämisestä, joku tämmöinen erikoinen tapahtuma, jota haluat tässä jakaa suurelle yleisölle? No oikeastaan tuli vähän sellainen sattuma sen Amazonin kanssa, että kun me oltiin tämän kumppanimme kanssa mietitty asiat, millä tavalla aloitetaan, oltiin vielä 2020 tammikuussa Grünerwochdella messuilla, tehtiin suunnitelmia, meillä oli yhteinen brand ambassador siellä palkattu, ja sitten tuli maaliskuussa korona ja sulki maailman, niin sitten kaikki meni vähän holdiin. Mutta 2020 loppuvuodesta meillä oli molemmilla vähän sama ajatus, että miten toi Amazon. Sitten mä olin yhteydessä heihin, ja he olivat itse asiassa aloittaneet jonkun Amazon-projektin. Että tällainen mielenkiintoinen yhteensattuma, että molemmat mietittiin sitä samaa. Ja sitten 2021 lanseerattiinkin jo ensimmäinen tuote siellä Amazon-kaupassa. Just näin, just näin. Mutta joo, kuulostaa siltä, että te olette varmasti tehneet monia asioita oikein. Tietysti olette ollut valmis myös oppimaan haasteista ja mutkista niin sanotusti, mutta ehkä sinä itse koen, että tuo pitkäjänteisyys ja kärsivällisyys on A ja O tässäkin asiassa, että kyllä. Näin voi sanoa, että sitkeästi kun yrittää, niin varmasti tuloksia rupeaa tulemaan. Mutta näin se menee. Miten sitten tämä, jos vertaat vielä niin kuin kotimaan myyntiä ja vientimyyntiä, niin onko siellä nyt sitten, mikä sun mielestä on niin kuin oleellisin ero nyt tässä sanotaanko nyt kanavien avaamisessa tai muutenkin myyntityössä? Niin? No, kotimaan myynti on niiden olemassa olevien asiakkaiden huolenpitoa, ja Suomessa kun on asiakkaita aika vähän meidän toimialallakin, niin meidän myyntityö keskittyy heistä huolehtimiseen. Ja viennissä taas joudutaan vähän etsimään koko ajan uusia asiakkuuksia, varsinkin kun me olemme aina joka markkinalla haastaja. Emme ole sellainen globaalisti tunnettu brändi, jonka on helppo vaan vyöryä markkinalle. Me joudumme haastamaan aina ne paikalliset. Kyllä. No minkä takia sun mielestä kannattaa vientiä käynnistää ylipäätänsä? Mikä on se suurin syy siihen? Suurin syy on varmaan se, että sitten kun on kotimarkkinat vähän niin kuin saturoituneet, niin sitten jos haluaa kasvaa, niin vienti on se kanava. Et Suomi on kuitenkin pieni maa. Meillä on oikeastaan niin kuin meidän toimialalla poikkeuksellisen paljon tuotteita kaupoissa. Että Saksassahan on kauppojen hyllyt hyvin köyhiä verrattuna suomalaiseen kauppaan. Niin silloin mä näen, että miksei suomalainen sitten voisi mennä vaikka Saksaan ottamaan sitä hyllytilaa ja tuomaan vähän vaihtelua siihen heidän valikoimaan. Kyllä. Ja sitten ehkä se, että kun mä katson teidän tarinaa, niin just se, että jos se niin kuin ensi katsomalta näyttää haasteelliselta myydä olutta Saksaan, ei tule ehkä ihan monella mieleen heti noin niin kuin kaikista ilmiselvänä keissinä, mutta sitten kuitenkin siellä on mahdollista onnistua, jos tekee asiat oikein. Eli kyllä, ja sitten ottaa sen oman nichensä siihen kärjeksi ja menee sillä ensin, niin kuin mekin otettiin. Kukko on gluteeniton, sillä me lähdettiin, nyt yritetään, että se on vähän muidenkin juoma. Juuri näin. Miten niin sitten ehkä puhutaan vähän nyt rahoituksesta, niin miten sä näet tässä nyt tämän vientikaupan rahoituksen? Onko siellä jotain semmoisia evästyksiä, avauksia, mitä haluat tässä jakaa, että mitä siellä on tärkeitä tekijöitä niin kuin huomioida sitten, että tämä on kuitenkin tavarakauppaa, se vaatii tiettyä taloudellista riskiä ja kantokykyä, niin miten te olette ratkaissut näitä asioita? Mitenpäs toi kiertäisi? Tietenkin kun vientiä lähtee tekemään, niin yrityksen kassan on syytä olla kunnossa.
koska se, että sieltä tulee tuloja, niin se saattaa sitten kestää jonkun aikaa. Juuri näin. Ja jos haluaa edetä nopeammin, niin pitää olla myös kassaa tehdä niitä markkinointitoimenpiteitä. Joo. Tässä on ollut monennäköistä projektia, jossa on myös saatu julkista tukea, mutta kun toimitaan kuluttajan tuotteen kanssa suoraan kuluttajatuotekanaviin, esimerkiksi Amazonia ja muuhun, niin silloin ei ole mitään julkista tukea saatavilla, vaan silloin se on itse maksettava. Kyllä. No lähinnä tässä hain sitä, että oma kokemus meillä on asiakastyöstä, että panoksia tarvitaan. Eli tavallaan Kyllä. se, että sulla on se tietty kärsivällisyys pitää olla, ensin pitää investoida ja sitten tulee tulokset. Eli tavallaan se tietty taloudellinen puskuri ja pelivara on syytä varmasti olla. Joo, kyllä. Että varmaan nyt sillä tasolla asioita voidaan niin kuin käsitellä tässä. Joo, kiitoksia. Tosiaan on hienoa, että tulit tänne meidän vieraaksi. Ja meidän puolesta oli suuri ilo ja kunnia kuulla näitä kommentteja. Ja halutaan tosiaan kyllä rohkaista kaikkia suomalaisia yrityksiä kehittämään, kasvattamaan vientiä. Ja erityisesti Saksan markkina on todella mielenkiintoinen, niin kuin tässä kuulimme. Siellä on paljon otettavaa ja varmasti vielä monta sivua vielä kirjoitettavana. Ja tässä vaiheessa kiitoksia Marko, että tulit tänne ja kiitoksia kuulijalle. Kiitoksia. Kiitos.